Euroopassa on tällä hetkellä työttömänä 5,5 miljoonaa alle 25-vuotiaista nuorta. Nuorisotyöttömyysaste on lähes 23%, ja joissakin paikoissa, kuten Espanjassa tai Kreikassa, tilanne on vielä huonompi. Nuorten työttömyysaste on yli 50%. Mutta on olemassa ratkaisuja. Yksi niistä on nimeltään nuorisotakuu. Euroopan komissio on määritellyt alle 25-vuotiaille suunnatun nuorisotakuujärjestelmän yhdeksi parhaista tavoista vähentää työttömyyttä. Siksi se on pyytänyt kaikkia EU-maita ottamaan tällaisia järjestelmiä käyttöön. Nuorisotakuut koskevat kaikkia nuoria. Kukin maa varmistaa, että kaikille nuorille eurooppalaisille tarjotaan työtä tai oppisopimuskoulutusta, harjoittelua tai muuta jatkokoulutusta vähintään 4 kuukauden sisällä koulun päättymisestä tai työttömäksi ilmoittautumisesta. Joissakin maissa, kuten Suomessa ja Itävallassa, nuorisotakuut on jo otettu onnistuneesti käyttöön. Takuun toimeenpano voi vaihdella maittain. Kaikille sopivaa 1K-mallia ei ole olemassa. Tärkeintä on tulos, ettei yksikään nuori jää ilman tukea tai mahdollisuutta löytää hyvä työpaikka. EU yrittää auttaa maita perustamaan takuita. Myös sinä voit auttaa puhumalla nuorisotakuusta. Tiedät sitä tunnetuksi maassasi.